Hei, minä olen Lauri Ojanen, kirjastosihteerinä täällä toimin normaalisti tämän projektin tiimoilta projektipäällikkönä. Tervetuloa Nopista bitteihin 200 vuotta suomalaista pelaamista näyttelyn avajaisiin. On mieletöntä nähdä, että täällä on tupa täynnä. Ei osattu odottaa, että tää olisi tällainen sukseen. Pari käytännön juttua. Meillä on nyt 8 asti ohjelmaa tässä. Ensimmäisenä palvelujohtaja Johanna Liljan pieni tervetuloa puhe. Sen jälkeen kuoro Another Castle esiintyy meille ensimmäisen setin verran. Sen jälkeen tutkija Henna Ylänen pitää meille pienen puheen. Ja huipennetaan vielä Another Castlein toiseen settiin, jonka jälkeen siirrytään alas tutkimaan itse näyttelyä, galleria. Ja Agricola-sali on avoinna. Agricola-salissa meille esiintyy C64-artisti Tero. Mutta pidemmittä puheitta, tervetuloa Johanna Lilja. Joo, hyvä yleisö, tervetuloa minunkin puolestani avaamaan tätä Nopista bitteihin -näyttelyä. Pelit ja pelaaminen koskettaa meitä ihan kaikkia. Osalle meistä ne on nostalgiaa ja täytynee tunnustaa, että minä kuulun tähän joukkoon. Mulle pelaamisesta tulee mieleen lapsuuden mökki-illat, Monopoli, Afrikan tähti tai omien lasten tai ystävien kanssa vietetyt peli-illat. Tiedän kuitenkin, että monilla minunkin ikäisillä pelaaminen voi viedä suuren osan vapaa-aikaa. Ja osalle, ja yhä suuremmalle osalle suomalaisia, se on nykyään ansiotulon lähde, joko pelaaminen tai pelien suunnittelu. Ja ei unohdeta tänään tämän kansantaloudellista merkitystä tämän pelialan, sehän tuo paljon verotuloja Suomelle. Pelit näkyy vahvasti ajassa ja arjessa, mutta aika harvoin niitä ajatellaan kulttuuriperintönä, osana meidän historiaa, ja tämän puutteen me voimme nyt korjata. Kansalliskirjaston näyttely Nopista bitteihin kertoo suomalaisen pelaamisen kehittymisestä 3 vuosisadalla. Peleistä, pelaajista, pelikulttuureista ja pelimuistoista. Suhtautuminen peleihin on vaihdellut kautta aikojen. Vielä 100 vuotta sitten korttipelaaminen oli suurta syntiä, ja munkin lapsuudessa joskus oli puhetta, että sunnuntaina tai jouluna ei pitäisi pelata korttia, vaikka muuten korttia jo pelattiinkin. Tänään sen sijaan, jos vanhemmat pelaa vaikka lastensa kanssa korttia, niin katsotaan, että ne on hyviä vanhempia, jotka viettää aikaa lasten kanssa ja antaa heille älyllisiä virikkeitä. Sen sijaan moralisti mulkoilee synkästi niitä lapsia ja nuoria, jotka on juuttunut kiinni pelikoneisiin. Voisinpa veikata, että tulevaisuudessa nämä lapset ja nuoret ovat niitä innovatiivisia osaajia, joita yhteiskuntamme tarvitsee. Ja siinä vaiheessa sitten moralistit löytävät varmaan muita kritiikin kohteita pelimaailmasta ja muualta. Julkaisuina ja tuotteina pelit heijastaa aina omaa aikaansa, sen ilmiöitä ja arvoja. Ehkä moni teistä luki viime viikolla Helsingin Sanomista uudesta venäläisestä lautapelistä, jonka aiheena oli Salisburyn hermomyrkkyisku. Suomessakin on tällaisia ajankohtaisia pelejä.
jokainen voi tutustua niihin paitsi tässä näyttelyssä, niin myös Dooriassa, meidän avoimessa julkaisuarkistossa, josta voi ladata vaikkapa tällaisen punaisten ja valkoisten taistelu Suomessa 1918 pelin, joka on kansallissodan ja sisällissodan jälkimainingeissa laadittu. Mutta ei pidä suhtautua liian tosikkomaisesti pelien ideologisiin tai poliittisiin värityksiin. Eivät ne välttämättä yksioikoisesti muokkaa meidän maailmankuvaamme, vaan tarjoavat myös mahdollisuuden joskus asettua vastapuolen asemaan. Ja niinpä luulen, että moni nykyisin reilun kaupan tuotteita ostava tiedostava suomalainen on lapsuudessaan varsin imperialistisessa hengessä vaeltanut Afrikan kartalla jäljittämässä Afrikan tähteä ja väistellyt roistoja tai voittanut tähden roistojen nenän edestä. Ja meidänkin näyttelyssä avataan ikkunoita tällaisiin maailmoihin, siihen miten pelissä voi vaihtaa sodan osapuolta tai hoidella arkisempia asioita, kuten vaikka nytkin ajankohtaista taksiliikennettä. Meille Kansalliskirjastossa tämän pelinäyttely tarjoaa tilaisuuden tuoda esiin sellaista kulttuuriperintöä, jonka aika harva aikaisemmin on osannut yhdistää tänne kupolisaarin seinien suojaan kirjojen keskelle. Kuitenkin pelitkin on julkaisuja ja kulttuuriaineistolain mukaan me saadaan yksi kappale jokaisesta pelistä, joka Suomessa julkaistaan. Ja nämä me sitten talletamme ja varmistamme, että tulevat sukupolvet pääsevät niihin tutustumaan. Lisäksi meillä on ollut ilo vastaanottaa lahjoituksia tällä alalla ja merkittävin näistä on professori Markus Brummer-Korvenkontion kuuluisa lastenkirja- ja pelikokoelma, joka on myös hyvin esillä täällä meidän näyttelyssä. Tähän näyttelyyn on tietokone- ja konsoliajan pelejä lahjoittanut myös Aki Sivula. Ja näyttelyssä on myös lainaesineitä yksityisiltä ja museoiden kokoelmista. Näyttelyt on siitä mukavaa toimintaa, että me aika harvoin tehdään niitä ihan yksin. Tässä näyttelyssä merkittävin yhteistyökumppani on ollut Suomen Pelimuseo. Ja tässä suunnittelussa ja käsikirjoituksen laadinnassa on yhdistetty todella monen asiantuntijan osaaminen. Ja kiitänkin tässä lämpimästi videopelikulttuurin tutkijaa Tero Kerttulaa, tietokirjailija Juho Kuorikoskea, tutkija Niklas Nylundia, tietokirjailija Mikko Saarta ja tutkija Henna Ylästä. Täällä kirjastossa näyttelyn apukumppanioina olivat meidän palvelupäällikkömme Aija Vahtola ja apulaiskirjaston johtaja Liisa Savolainen. Ja tässä hankkeessa on ihan väsymättä uurastanut työryhmä, joka paitsi että on saanut kasaan näyttelyn, on saanut meidän kaikki kansalliskirjastolaiset, jopa tällaisen kirjafriikin kuin minut, innostumaan tästä pelimaailmasta ja näkemään pelit ihan uusin silmin. Kiitos tästä Sanna Haukkala, Marko Oja, Lauri Ojanen, Jussi Omoheimo, Marleena Vihakara ja monet muut meidän kokoelma, konservointi, vapaakappale ja viestintäpalvelujen työntekijät. Tämä on ollut hieno projekti ja hieno ponnistus. Kiitos. Hyvää iltaa, arvoisa avajaisyleisö. Mun nimeni on Henna Ylänen ja tuon tuolta Turusta. Toimin Turun museopalveluissa kehittämisestä vastaavana intendenttinä. Mutta olen jo useamman vuoden ajan vapaa-ajallani edistänyt lautapeleihin liittyvää väitöskirjatutkimusta. Ja sen takia saanut olla osa tämän näyttelyn kuratointiryhmää. Nähtävästi mä oon myös hyvin värikoodannut itseni tämän vuoron jatkumoon sopivaksi. Se sopii mulle oikein hyvin. Ja mulle luvattiin, että vuoro on luvannut näyttää kiinnostuneelta tämän puheenvuoron ajan. Eli toivon, että on tehnyt silmiä. Kiitos Kansalliskirjastolle kutsusta tulla puhumaan. Ja vielä isompi kiitos tämän näyttelyn kokoamisesta. Tässä kirjasto on todella toiminut visionsa mukaisesti. Yhteistyössä eri ryhmien kanssa
avoimen ja kaikille saatavilla olevan tiedon sekä aineistojen määrää lisäten. Vuosina 1904-1905 Venäjä ja Japani kävivät sotaa Keltaisenmeren ja Koreansalmen alueella. Sotaa seurattiin laajasti kansainvälisessä lehdistössä. Japanin joukot pelaavat vastakkain tapahtuma-alueen kartalla. Venäjän laivastotukikohtana toiminut Port Arthurin satamakaupunki oli sodan aloitussijainti ja keskeisenä tapahtumapaikkana perusteltu valinta strategisia siirtoja vaatineen pelin näyttämöksi. Vuoden 1904 helmikuussa tapahtunutta Japanin ajankohtaiset aiheet, kuten sodat, löytöretket tai vaikkapa uudet keksinnöt. Eräs tällainen ajanmukainen trendi oli nationalismi, joka näkyi vuosisadan vaihteen Suomea koskevissa peleissä erityisen selvästi. Useissa peleissä kierrettiin Suomea eri tavoin ristiin rastiin ja opeteltiin näin tunnistamaan kansakunnan kannalta keskeistä ikonografiaa. Tampereella tehtaan piiput saukusivat, idempänä kuohuivat kosket ja Turussa soi tuomiokirkon kello. Itsenäistymistä seurannut, kansakuntaa repinyt sisällissota näkyi sekin pelilaudoilla. Punaiset ja valkoiset saivat ottaa toisistaan mittaa pelin muodossa yhä uudelleen. Sisällissota aiheisia pelejä ilmestyi heti vuonna 1918 samaan aikaan, kun osa sotaan osallistuneista edelleen virui vankileireillä. Myös talvi- ja jatkosotaa käytiin nopanheittojen voimin. Peleissä muun muassa harjoiteltiin mottitaktiikkaa, syöksypommitusta ja pidettiin moraalia korkealla. Sodan jälkeen peleissä tapahtui samaan aikaan kaksi isompaa muutosta. Selkeästi lapsille suunnattujen pelien määrä nousi huimasti ja peleihin tuli mukaan aikaisempaa selvempi kasvatuksellinen puoli. Kehityskulku oli luontevaa. Lautapeli oli kätevä viihdyke lapsille, joita syntyi sotavuosien jälkeen paljon. Keskenään pelaaville lapsille oli myös hyvä ujuttaa jokin pedagoginen elementti peleihin mukaan. Ja peleissä opeteltiin muun muassa liikennesääntöjä, paloturvallisuutta ja taloudenpitoa. Samaan aikaan populaarikulttuuri kansainvälistyi ja amerikkalaistui. Pelilaudoille löysivät tiensä Disneyn sankarit, inkkarit ja länkkärit. Välillä käytiin seikkailemassa niin avaruudessa kuin Afrikassakin. Nämä 1950-luvun sekä seuraavien vuosikymmenten pelit ovat pitkään muodostaneet suurelle osalle suomalaisista perinteisen mielikuvan lautapeleistä lasten ja perheen viihteenä. Kuva on onneksi jo hyvän aikaa ollut murroksessa, kun nykyinen aktiivinen ja elinvoimainen pelikulttuuri on saanut yhä enemmän näkyvyyttä ja harrastajia. Tänä päivänä olisi naivia pitää pelejä vain lasten viihteenä. Samanlainen mielikuvamurros tarvitaan kuitenkin myös menneisyyden pelikulttuurille. Suurten ikäluokkien lapsuuden takana on valtava määrä erittäin rikasta ja vaihtelevaa pelihistoriaa, joka on nyt vasta nousemassa esiin. Pelit ovat monimuotoinen kulttuurituote, jota kannattaa tutkia lähemmin ainakin kahdesta syystä. Ensinnäkin pelikulttuuri koskettaa tänä päivänä jollain tavalla jokaista. Esimerkiksi pelisuunnittelun menestystarinoita kerrotaan jatkuvasti osana Innovaatio Suomen narratiivia. Pelien haitoista ja hyödyistä käydään kiivasta keskustelua, samoin kuin niiden moraalista, liikunnallisista ominaisuuksista tai vaikkapa pedagogisista ulottuvuuksista. Pelillistäminen on käsitteenä lyönyt läpi niin mediassa kuin kouluopetuksessa. Koko ajan laajeneva pelitutkimuksen ala tekee arvokasta työtä tämän hyvin vaikutusvaltaisen ilmiön eri puolien kuvaamisessa ja tutkimisessa. Silti pelien historiaa ei tunne juuri kukaan, ainakaan muutamaa vuosikymmentä kauemmas. Kun jonkin ilmiön historiaa ei tunneta, ohenevat argumentit myös helposti vain tätä päivää koskeviksi ja pyörä joudutaan keksimään joka kerta uudelleen. Toinen syy liittyy pelien itsensä sisältämään kulttuurihistorialliseen informaatioon. Pelien kautta on osittain mahdollista päästä kiinni
esimerkiksi postikorteista, julisteista, tuotepakkauksista ja muusta arkisesta visuaalisesta materiaalista tuttuihin ajassa vaikuttaneisiin arkipäiväisiin mielikuviin, jotka virallisissa tai laajempaa julkista huomiota herättäneissä lähteissä jäävät usein piiloon tai sensuroidaan pois. Pelit ovat tallentaneet itseensä valtavan määrän informaatiota julkaisuhetkensä yhteiskunnasta, muun muassa siitä, mitä milloinkin on pidetty hauskana, viihdyttävänä, pelottavana, kiinnostavana tai eksoottisena. Lyhyesti ilmaistuna pelit kertovat omalla tavallaan aikansa maailmankuvasta. Mediana peli sopii tällaiseen ikään kuin ohimennen tapahtuvaan tallentamiseen erinomaisesti. Leikin ja viihteen piiriin asettuvia pelejä on tuskin julkaistessa vahdittu yhtä tarkasti kuin vaikkapa sanomalehtiä tai oppikirjoja. Silti myös peleistä on pelaajan ollut mahdollista imeä paljon vaikutteita ja käsityksiä, vaikkapa historian tapahtumista tai vieraiden kulttuurien elintavoista. Näistä pelien välittäneistä asenteista ja mielikuvasta tiedämme toistaiseksi vain vähän, onneksi tämänkin näyttelyn myötä nyt jo enemmän. Ja siksi pelien ja pelaamisen historiaa tulee tutkia lisää. Kolmantena bonussyynä täytyy lisäksi todeta, että on ne pelit vaan niin hiton upeita esineitä, että ne ansaitsee jo sellaisenaan tulla nostetuksi esille ja näyttelyn keskiöön. Pelit ovat hyvä esimerkki siitä, kuinka päällisin puolin kevyeksi viihteeksi ajateltu esitys voi avata tuoreen kurkistuskulman ajassa vallinneisiin, kirjoittamattomiin itsestäänselvyyksiin ja kulttuurisiin mielikuviin. Tämän näyttelyn pelit osoittavat, että pelit ovat soveltuneet ajankohtaisten ja ristiriitaistenkin aiheiden käsittelyyn pitkälti yli vuosisadan ajan. Joka tapauksessa pelit ovat osallistuneet niitä pelanneiden henkilöiden käsitysten muokkaamiseen ja ne ovat olleet osa merkityksellistä ja siten vaikutusvaltaista arkipäivän mielikuvan luontia. Pelit ovat osa kansallista julkaisu- ja kulttuuriperintöämme. Hienoa nähdä tämä pala historiaa täällä näyttelyn muodossa. Kiitos. Eli nyt voisi vähitellen siirtyä tuonne Alakertaan galleriaan. Se on hyvin rajattu tila, eli toivoisin, että vähän katsotte, että tunge kaikki sinne kerralla. Yrittäkää mahtua minne mahtuttekin. Toivotaan, että kaikki näkevät näyttelyä vielä, mutta galleria kohta. Kiitos.